صفر. اها منك والله. Oho, niillä on princess. Oho. Niillä on myös island. Island princess. Oho! Oho. Prinsessa. Like me. Shaka baka baka. Ai! Aha. Joku ampui minua selkään. Vähän huonoa käytä. Röyhkeet. Oho. Aika häijyy. Mä en kaikki vastaa. Ei siltä oo. Mitä? Vittu. Ei kannata ymmärtää väärin. Mä ajattelin, että kyllä toi varmaan sun päähän tuo voit. Melkein kaksi. Mitä mä osun, miten mä osun tuota päähän? Aloppa, pipi. Miten te ei muka kuollu? Se oli keskellä tota juttu oli tyyppi. Aha, saapuu mun marsalipää. Ah, sillä oli oppi vielä. Mä luulen, että kaikilla oli marsali. Sillä olikin oppi. Mua annettiin tämän. Vittu! Mä en ehtinyt ottaa sitä helttiä meidän jumiin. Joo, hei taas nekin. Stinger oli meidän siellä. Spirit oli. Kantaa. Vittu, kun niin kaukaa. Jep, nyt ne otti kiinni, koska me saatiin bugit, kun ne oli stingerit. Päätti se olisi voinut olla huonompikin matchupi. Osunut tohon, haistakaa paska, mitä kusetusta. Ok.
fuck. Mitä vittua? Ai perse. 136 damakea. Oppa se sitä varmaan joku 10 kertaa. Suoraan naamaan. Mä en pääse kenenkään, rangeen täällä vitun bugilla. Se pitäis olla haulikkoja tässä. Odessa ollaankaan. No nää niinku vittu pääse kenenkään rangeen täällä vitun paskalla bugilla. Gotcha. Joku kertoo joku 100 plus damaa niin, että shotgunin kädessä tappaa. Että ne ampuu päähän jollain paskaa. Sitten tulee tämmönen laki vitu pohto, missä kaikki yhtäkin rangeen, se yhtäkin tappaa kaikki jollain vitu jutkella. Voi vittu! Vai muka en... Ammuista 100 kertaa. Neutralize. Aha, joka suunnasta. Miks mä spawnasin tohon, jos joka suunnassa on viuu? Hengiltä muka. Ei, niillä on granaatit. Tosi kiva tällä vitu shortilla. Jep. No, sieltä vaan passi. Jäädään vaan odottaa niitä. Jep. Aina... Aika tuurista kiinni tänään menee. Just silloin sain tän vitun naatin, kun... What the heck, mistä toi tuli? Neutralize. Silence. Hey! We were so close. Siitä tiedän. No ei me oltu kuin kahden puukon, ei kuin kolmen puukotuksen päässä niistä. Oho, minä toi vitu brimmi, vittu. Korkein kakka pyörä.